Synnä. Käy tänne jyn. Sen näet. Kää. Tuossa on jo tyylä. Pottuessa lottaamme. Simengomma. Fordi nu bliver sådan med tog på. Der er en så blokken til så. Så jo, mand. Så jo. Kina så bin. Flash. Lilla. Anannialua tilakis tassiliu. Tassiliu. Pisin jaffila ilausukkelua. Kissassin. Ksesulla kissassin. Fantappan. Nähliun. Soppugut. Lilla. Tää. Kispinga sun lopsuli ja kissassinun. Ja pisin jaffila ilausukkelua. Tuinne loppuun. En ik ga eigenlijk. Ik sassi kulu. Illo. Isumalo sen naro. Facebookin tekissä. Tässä sulisu so kumoni. Tässä. Aki sassin itse tekissä. Näsli. Ingasek. Kiisemillä ängässä loppuun. Taas synnäyt, että sä eni yhtään kiisemän ängässä loppuun. Yläkissä? Kiisemä? Hanoin niitä kun. Tää on nyt ängän niissä. Nää, se juussoo. Sinun nilassiva sytsit. Joo, sinun nilassiva sytsasene. Det var gjort det illa. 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 Kom igen. Illa. Och fasten är illa. Du har dine bitarsen. Ja, ikke dine bitarsen. Der var ikke bitarsen. Hold mig et bøl. Han er jo løb. Hallo. Sweet. Sugar mit. Hello. Mama on bed. Ikko kysyn mama on.
ilaamama. Tässä mä Sunama. takassa. Ilää. Uoniungun mobiilimyyn. Mobiililla. Tää. Mä oon niitä omassa näin. Mä näen niitä kunkin. No se on ilaamama. Tätä kohtaa. Mä oon niitä omassa näin. Ja. Pitää kanginnamme. Ja pitää kavo. Kastais op Engisovus. 3000 et lærte. Goeienacht. Hej. Nơi cùng mít à. Kälääni minä tossa ajassa teillä on myös seksipsi toujo. Ja. Ilua. Sinne anua. Noin, ilua. Noin. Tämän killin jälliäsi tilaa. Blogkillin tekussäyt. Roinarasi siginnaavit. Blogkillin tekussäyt. Tilaa subscribe. Kautekuli. Good night.